Suomessa tuomiovalta kuuluu riippumattomille tuomioistuimille. Tuomioistuinten riippumaton asema on vahvistettu perustuslaissa ja Suomea sitovissa kansainvälisissä sopimuksissa. Perustuslaissa säädetään myös jokaisen kansalaisen oikeudesta saada asiansa käsitellyksi tuomioistuimessa sekä oikeudenmukaisesta oikeudenkäynnistä. Oikeudenmukaisen oikeudenkäynnin takeita ovat muun muassa asian käsittelyn julkisuus sekä oikeus tulla kuulluksi ja saada perusteltu päätös. Tuomioistuinlaitokseen kuuluvat tuomioistuimet, tuomioistuinvirasto sekä tuomarinvalinta- ja tuomarin koulutuslautakunnat. Tuomioistuimet jaotellaan yleisiin tuomioistuimiin, hallintotuomioistuimiin ja erityistuomioistuimiin. Yleisiä tuomioistuimia ovat käräjäoikeudet ja hovioikeudet sekä ylimpänä oikeusasteena korkein oikeus. Käräjäoikeudet käsittelevät riita-, rikos- ja hakemusasioita. Hovioikeudet käsittelevät pääasiassa käräjäoikeuksien tuomioista tehtyjä valituksia. Korkein oikeus käyttää ylintä tuomiovaltaa riita- ja rikosasioissa. Sen keskeisin tehtävä on antaa ennakkopäätöksiä sellaisista kysymyksistä, joihin laki ei anna selvää vastausta. Hallintotuomioistuimia ovat alueelliset hallinto-oikeudet ja Ahvenanmaan hallintotuomioistuin sekä ylimpänä oikeusasteena korkein hallinto-oikeus. Hallinto-oikeus käsittelee yksityisten ihmisten ja yhteisöjen valituksia viranomaisten tekemistä päätöksistä. Muutoksenhakuja ratkaisemalla se valvoo viranomaisten päätösten lainmukaisuutta. Hallinto-oikeudet käsittelevät esimerkiksi lastensuojeluun, maankäyttöön tai oleskelulupiin liittyviä asioita sekä hallintoriita-asioita. Pääsääntöisesti asia ratkaistaan hallinto-oikeudessa kirjallisen aineiston perusteella. Kirjallisen aineiston lisäksi asiaa voidaan selvittää myös suullisessa käsittelyssä. Korkein hallinto-oikeus käyttää ylintä tuomiovaltaa hallintolainkäyttöasioissa. Yleisten tuomioistuimien ja hallintotuomioistuimien lisäksi on olemassa erityistuomioistuimia, jotka ovat markkinaoikeus, työtuomioistuin ja vakuutusoikeus. Tuomioistuinvirasto on itsenäinen keskusvirasto, joka palvelee koko tuomioistuinlaitosta. Tuomioistuinvirasto perustettiin vuoden 2020 alusta tukemaan tuomioistuimia, jotta nämä pystyisivät huolehtimaan ydintehtävästään, eli lainkäytöstä mahdollisimman laadukkaasti. Tuomioistuinvirasto järjestää tuomioistuimille riittävät resurssit sekä asianmukaiset toimitilat. Huolehdimme tuomioistuinten tietojärjestelmien ylläpidosta ja kehittämisestä. Järjestämme tuomioistuinten henkilökunnalle laadukasta koulutusta yhdessä tuomarin koulutuslautakunnan kanssa. Ylipäänsä voisi sanoa, että pyrimme tekemään kaikkemme, jotta tuomioistuimet voivat keskittyä ydintehtäväänsä, eli käsittelemään ja ratkaisemaan sinne saatetut asiat mahdollisimman tehokkaasti ja laadukkaasti. Lisätietoa tuomioistuinlaitoksesta löydät osoitteesta tuomioistuimet.fi.